Tervetuloa Green Beauty-seminaariin, sellaiseen toisenlaiseen seminaariin. Green Beauty, vihreä kauneus. Mitä se oikein tarkoittaa? Mistä on kyse? Meillä on yhteensä 7 eri puheenvuoroa ja 7 eri näkökulmaa Green Beautyin. Me Salikolla ja Piccadillyllä rakastamme puhua ruuasta ja varsinkin terveellisestä ruuasta. Mä oon niin monissa asioissa tietoisesti mieluummin pidättäydyn, kun annan itselleni vapauksia. Että se on mun mielestä kaunis tapa elää tai itselleni toimiva. Niin tämän lihan suhteen tämä pidättyneisyys ei niin päde, koska en minä edes halua sitä. Mun nimi on Anetko Tuuni ja tosiaan toiminnanjohtajana toimin World Vision Nordicissa. Ja tänään olisi vähän hetki aikaa keskustella siitä, että mikä arvo on vihreällä silloin, kun sitä ei ole. Tomaatti on nimittäin, se on kasvi, ensimmäinen vihannes, jota on onnistuttu kasvattamaan maapallon ulkopuolella. A year ago, the World Health Organization, WHO, concluded that 74% of all global deaths can be attributed to lifestyle diseases, such as heart disease, stroke and diabetes. Vihreä kauneus on ennen kaikkea elinvoimaa. Kuten vaatteesta huomaat, mä rakastan vihreätä väriä. Se on energisoiva ja voimaannuttava väri. Vihreä kauneus on sitä, että jokaisella lapsella maailmassa olisi tarpeeksi ruokaa saatavilla. No, vihreä kauneus on ihan mahtavaa, mutta vielä mahtavampaa on punainen kauneus. Se punainen, joka on se tomaatin syvä, hehkuva punainen. Se on kasvis, joka menee ensimmäisenä suoraan ihmisen verenkiertoon ja sydämeen. So point being, we have the goals to create a real change together with partners across the world. That's what we are aiming for. That's it. Thank you guys.